Tällä hetkellä hoitotakuun määräajat ovat lähinnä ainoa asia kansalaisille, joka on niin sanottu palvelulupaus. Sekin on heikko lupaus, koska sen voi kiertää rahalla. Näin heikolla perustalla lepäävä järjestelmä on nyt rapautunut ja samalla kustannukset ovat kasvaneet. Näin on Suomessa päässyt käymään. Liian helposti ajatellaan, että asiat ovat hyvin, kun on paljon henkilökuntaa ja isoja rakennuksia. Tuleva sote-ratkaisukaan ei tuo parempia palveluja, jos keskustelu käydään vain rakenteista ja hallinnosta. Enemmän huomiota pitää kiinnittää siihen, mitä kansalainen ja asiakas saa. Kenenkään ei pidä jonottaa terveyspalvelujen viikkoja, saatikka kuukausia. Työttömyys, ikä, varallisuus tai asuinalue eivät saa eivätkä voi olla syy huonoihin palveluihin, mutta myöskään veroja ei pidä enää joutua korottamaan terveyspalvelujen vuoksi. Toivo ajatuspajassa olemme pohtineet uuden palvelulupauksen keskeisiä osia ja niiden yhteensovittamista. Kerromme pohdinnoistamme tällä sivustolla. Kerromme näkemyksemme siitä, mitä valinnanvapaudella saavutetaan. Esitämme näkemyksiämme myös uusien työkalujen järjestämisestä ja käyttämisestä. Lopuksi korostamme haavoittuvimmassa asemassa olevien potilaiden maksurasitusta ja veroina koottavan rahan käyttöä. Kumpaakaan ei saa korottaa. Tämä on meidän käsityksemme nykyaikaista palvelulupauksesta. On lähdettävä kansalaisten ja asiakkaasta ja toimittava fiksusti.